Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään kerromme, kuka on Suomen neljänneksi paras NHL18 tututubettaja ja vuonna 2017 hän on Pikku Ukko Ilai Pikku Ukke siis Pikku Ukko. Pikku Ukko on Pikku Ukko tubettaja ja Pikku Ukkoja on YouTube-järjestelmässä 2 kappaletta. Meidän Pikku Ukko on väliviivalla. Hänellä on reipas 500 tilaajaa. Pikku Ukon videoita on katsottu 3 kertaa, siis yli 34 000 kertaa. Pikku Ukolla pitäisi olla enemmän tilaajia, koska hän tekee hyviä videoita. Pikku Ukko Ilai tutummin kai Tonttu Ukko on 140 senttimetriä lyhyt ja kypsyy 40-vuotiaana yleensä töissä. Pikku Ukko ja tavataan näin Pikku Ukko. No niin, otetaanpas tämä enääri ensimmäinen giveaway, ja tää on se 500 tilaajan kunniaksi, vaikka nyt pikkusen on jo ylitetty se, mutta ei pidä mitään. Otetaan sen kunniaksi, eli otetaan jakon Dan Boylen. Hyvät puolet ovat siis hyvät videot, teknisesti hyvin tehdyt ja selkeä ja hulostusanti. Huonoina puolina ehkä se, että videoita tulee liian harvoin voin pahoin. Helbotti. Kiitämme Pikku Ukkoa hyvästä työstä, ja toivomme hänen jatkavan videoiden tekemistä myös tulevaisuudessa.